No niin. Joo. Markus tässä morjesta kaikille. Ja nyt olisi sitten aika uuden YouTube-videon. Eli kävin tässä eilen ja tänään vähän ostoksilla. Olin tuolla videodivarissa ja ostin vähän niin sanottua showpainia. Ja ostin semmonen 11 filmiä showpainia ja nyt olisi tarkoitus tässä sit esitellä nämä filmit ja sitten ostin vielä yhden ihan normaali leffan, että sekin tulee tässä videolla sitten esille. Joo, eli otetaan tuosta vähän juotavaa kahvia tähän väliin, niin ruvetaan käymään läpi noita filmejä, mitä eilen ja tänään tuli hankittua. Eli mä esittelen nämä nyt, eli tässä on 11 showpaini-filmiä ja sitten on yksi leffa, eli jos mä nyt aloittelen tässä sitten, eli niin tuli nyt sitten hommattua ihan ensimmäiset Blu-ray-elokuvat, eli muut on kyllä DVD, mutta tässä on 2 Blu-ray-leffaa, eli ei ole ikänä ennen ollut mulla Blu-ray-leffoja. Ajattelin, kun mulla on Blu-ray-soitin, niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt katsoa vähän, millaista kuvalaatua se on. Ja eiköhän se varmaan ihan hyvä ole. Joo, eli aloitetaan tästä nyt. Eli tässä olisi tämmönen Ladies and Gentlemen, my name is Paul Heyman. Tämä on ensimmäinen leffa, mikä mä tässä nyt esittelen. Tää on showpainia ja tää on tää manageri, tää Paul Heyman. Eli tää on tämmöisen leffan nyt sit löysin Blu-rayna tuota Porin videodivarista. Ja niin, tiedoksi vaan kaikille, eli Porin videodivarista, niin siellä myydään noita showpaini-filmejä, jos ei joku vielä sitä tiedä. Eli että sieltä vaan ostelemaan sit, jos kiinnostaa tää showpaini. Eli joo. Okei. No niin, siinä on Paul Heyman esitelty ja se on tosiaan Blu-ray-elokuva. Ja sitten olisi seuraava Blu-ray-filmi, olisi tällainen kuin Royal Rumble 2017. Joo. Royal Rumble 2017. Ja nämä on nämä showpaini-filmit on yleensä semmosia, että näissä ei ole välttämättä suomitekstiä tai itse asiassa näissä ei ole suomitekstiä, eli täytyy vähän ymmärtää englannin kieltä, jos haluaa tarkemmin niitä sillä ymmärtää, että mutta ja toi Paul Heyman se oli käytetty ilmeisesti, mutta tämä Royal Rumble, niin tää on ihan uusi, tää on ihan muoveis, eli tää on ihan brand new pränikkä ja joo, Royal Rumble 2017. Ja varmasti jo kaikki näki siinä tuon hinnankin, eli nämä on showpaini-filmit on yleensä semmosia, että ne on hinnalta tuolla videodivarissa, niin näitä käytettyjä saa tuohon, joskus saa jotain 7, 6, 5 euroa ja 12 euroa, niin kuin tämä Paul Heyman oli. Mutta Royal Rumble, kun tämä on ihan uusi, niin tämä on sellainen parikympin sijoitus. Joo. Sitten olisi tässä tällainen kuin John Cena, The John Cena Experience, 3 diskin setti. John Cena.
Ja nämä on semmosia, että en ole vielä ehtinyt näitä kattelee tosiaankaan. Nämä on just eilen ja tänään hankittu. Eli tosiaan joo, eilen ja tänään hankittu. Eli The John Cena Experience. Tää on 3 diskin setti ja saa nähdä nyt sitten. Mä oon yhdet John Cenan leffan kattonut, eli tai siis tämmöisen showpainin, niin se oli ihan hyvä, eli innostuisit ostamaan vielä tuo toisenkin John Cenan, eli sitten olisi tämmönen WWE Best in the East. Beast in the East. 9 €. Tää on, elikkä siinä on tuo Brock Lesnar tuossa kannessa. Ja en ole tätäkään vielä ehtinyt katsomaan, eli saa nähdä millainen tää sitten on. Eli tää no, ei mikään kauhean kallis, sillä on 9 €, mutta toi, no, toivottavasti on hyvä leffa. Sitten olisi tällainen The New and Improved DX. Tällainen boksi, ja tää on tosiaan, tää on ilmeisesti varmaan 3 DVD. Tää on Silver Visionin, ja tää on 3 diskin boksi, eli tässä on tää 2 näitä supertähteä, eli tässä on The Game, Triple H ja sitten tässä on Shawn Michaels. Eli ne on tässä kahdestaan, niillä on ollut joskus tämmönen yhteinen juttu kuin DX. Eli joo. Joo, eli tää pituus on suurin piirtein noin 9 tuntia 22 minuuttia. Running time 9 tuntia 22 minuuttia. Kyllä tässä kattelemista. Sitten olisi Silver Visionin The Legacy of Stone Cold Steve Austin 3 DVD-setti. Tällainen. Ja tosiaan en ole tätäkään vielä ikänä ennen nähnyt. Tää voi olla ihan hyvä. Stone Cold Steve Austin on hyvä paini ollut aina. Niin asiasta toiseen, eli mulla on sit niinku asuntokin vaihtunut tässä, eli mä asuin ennen tuolla Sastamalan Kiikassa ja siellä mä tein ne muutamat videot sitten ja nyt tuli tässä hiljattain muutto tänne Poriin päin ja takas omille kotikonnuille. Ja olen täällä nyt jonkun aikaa asunut, eli täällä Porissa. Ja se on hyvä, kun tuossa on tuo videodivari tuossa keskustassa, niin siellä tulee aika usein varmasti käytyä. Eli joo, no eteenpäin. Eli tämmönen Silver Vision Presents The Self-Destruction of the Ultimate Warrior. 7 € hinta. Tää on aika varmaan. Itse asiassa mulla on ollut tää joskus monta vuotta sitten. Mulla on ollut tää, mutta mä menin perhana myymään tämän pois. Ja mulla on ollut tämä ja täältä löytyy myöskin matsejakin ja tässä on tämmönen dokumentti tosta Ultimate Warriorista. Täältä löytyy esimerkiksi Hulk Hoganin title match WrestleMania 6. Eli Hulk Hogan vastaan Ultimate Warrior vuodelta 90. WrestleMania 6. Ja täällä on muitakin matseja, eli joo. Elikkä The Self-Destruction of the Ultimate Warrior. Joo, semmonen. Sitten olisi Best of
1996 Prelude to Attitude 25 TH Anniversary 2 diskin setti. Elikkä tämmönen. Joo. Tämmönen leffa ja joo. 25 TH Anniversary. The year was 1996. Best of 1996. Prelude to Attitude. Joo. Tommonen. Sitten olisi tämmönen, kun tää on ihan uusi. Eli PvE Payback 2020. Hinta 16,95. Eli tää on ihan muoveissa. Tällainen DVD. Tääkin voi olla ihan hyvä. En tiedä, en ole ikään ennen nähnyt. Eli Payback 2020. Tollanen. Sitten olisi tämmönen käytetty. Tää on 7 € hinta. VVE Stomping Grounds. Stomping Grounds. Tällainen DVD. Elikkä en ole ikään ennen tätäkään nähnyt. Elikkä voi olla ihan hyväkin. En osaa sanoa. Täytyy tsekata. Jees. Ja sitten olisi viimeisimpänä näistä showpaineista, niin olisi tämmönen. Tää on 3 DVD-setti. VVEn Destruction of the Shield. Toivottavasti mä lausun oikein sen. No. Tällainen. Tää on 3 DVDn setti. Ja tää oli käytettynä. Hintaa siinä ei ole näin sitten. Et toi näkyvissä. Että tämmönen sitten olisi kans tässä näin. Ja en ole ikään ennen tätäkään nähnyt. Eli saa nähdä, onko hyvä vai huono. En osaa sanoa. Se jää nähtäväksi sitten, kun tämä katsellaan. Joo. Se oli siinä. Ja sitten olisi vielä yksi leffa. Eli tää on, mikä mä ostin sitten. Eli tää on ihan kunnon elokuva. Eli Sylvester Stallone, Rocky Balboa. Hinta 4 €. Porin videolivari. Joo. Tällainen filmi. Eli tämä on valmistusvuosi 2006 ja kesto 1 tunti 42 minuuttia. Toiminta, draama, Rocky Balboa. Eli tällainen leffa sitten olisi Joo. Rocky Balboa. Joo. Hinta 4 €. Suomitekstit. Toiminta. No joo, mutta se olisi siinä sitten ja hörpätään tuosta kahviin, sit, kun saatiin nämä esiteltyä. Joo. Semmoista, mutta ei tässä mitään. Mä kiitän ja kuittaan ja tältä erää tämä video on sitten tehty ja siirrymme joskus sitten seuraavan videon pariin, kun sellainen aihetta ilmenee. Se on morjes.